oikein mukava siinä päässyt niinku näkemään, että vähän, että minkälaista tyyppiä haetaan ja minkälaisia tyyppejä nämä myös nämä niinku yrityksessä toimivat henkilöt siellä on. No kyllä mun mielestä oli ihan semmoinen mukava niinku tapa kohdata ihmisiä. Mun mielestä se oli aika hyvä semmoinen rento, välitön tunnelma ja ne oli mukavia ihmisiä nuo työnantajat, että ne ei ollut turhan tärkeitä, vaan semmoisia aika ihmisläheisiä. No puhuttiin just, että miten kannattaa käyttäytyä, kun menee työhaastatteluun ja että no, meille käskettiin, että markkinoikaa itseänne näille ihmisille, ketä nyt tällä tappaatte. No opettajalta tuli tietenkin semmoista palautetta, että oo oma itses, käyttäydy asiallisesti, mikä nyt tietenkin on ihan niin kuin normaali. Sama oli näiltä työnantajilta ja näiltä muilta, että niin kuin osoita, että oot kiinnostunut, niin se on se tärkein. No opettajat ohjeisti ja siellä käytiin koulussa ryhmissä läpi sitä, mitä kannattaa tämmöisessä työhaastattelutilanteessa sanoa. Ja sitten nämä työnantajat niin on kyllä kans sitten antanut aika tosi hyviä vinkkejä oikeastaan. Oman persoonan esiin tuomista on niin kuin kannustettu, että se on ollut sellainen hyvä positiivinen asia. No opettajalta, kun meillä oli niitä työpajoja, niin siellä saatiin paljon ohjeita, miten CV tehdään. Ja sitten täällä on saanut, ainakin se oli hyvä ohje, että pitää nöyrä olla, niin se ainakin otan mukaan täältä. No kannattaa valmistautua olemaan avoin ja kertomaan varsinkin itsestään kaikki perusjutut ja olemaan positiivisella asenteella tulemaan tänne. No mä sanoisin, että kannattaa heittäytyä, että se ennen kaikkea, että on semmoinen hyvä vinkki, että toki niin kuin ei mitenkään silleen lyödä yli sitä hommaa, mutta olla oma itsensä ja reilusti, reippaasti ja suoraselkeästi tuoda se itsensä ja osaamisensa esiin, niin se antaa niin kuin hyvän vaikutelman ja sillä varmasti pääsee pitkälle. No valmistautuu ainakin tehdä se CV, että siinä on sitten hyvää pohjaa, mitä kertoo niille, ketkä on täällä mukana. Ja sitten ainakin ihan avoimin mieli ja niin kuin vähän rentoutta ja hauskuutta, niin kyllä se hyvin menee. No mun mielestä nämä oli aika hyviä jo, mitä nämä meidän työnantajat tässä oli, että kysyi esimerkiksi vaikka semmoista, että mikä on sun unelmatyöpaikka ja pureutuu siihen, mikä on sen kyseisen opiskelijan mielenkiinnot ja vahvuudet, niin se on jotenkin semmoinen hyvä lähtökohta, että lähdetään siitä liikkeelle, millaisia ihmisiä täällä on ja sitten verrataan sitä siihen, millaisia ihmisiä tarvitaan, eikä vaan niin, että odotetaan, että kaikki on jo valmiissa muotissa. Siinä mielessä tämä oli tosi hyvä, että tämä on niin kuin konkreettinen tapa, jossa kohtaa oikeita ihmisiä ja pääsee vastaan oikeisiin kysymyksiin.